Eli hyvää huomenta, Sonva täällä ja tervetuloa uuden postivideon pariin. Mites tää päivä on mennyt? Onks meni hyvin? Onks meni huonosti? Mun päivä on mennyt ihan jees, paitsi mä heräsin just vähän aikaa sit ja mä oon tosi väsynyt. Mut mun on pakko tehdä tää video, koska mä haluan avaa postia videolla ja mä haluan avaa nää postit, koska mä kiinnostaa mitä näissä on. Ihan ekaks me voitais avaa semmonen paketti, mistä kuuluu semmoista ääntä, että siellä on oikeesti jotain ei toivottua. Niinku... Mitä vittua täällä voi edes olla? Mä en taju. Jokainen, joka tykkää tästä videosta, saa... Mitä mä voisin antaa teille? Te saatte mut tarroja. Kuka haluu tarroja? Ei vittu, että on teipattu kiinni, mä sanon. Holy fuck. Eli ihan ekaksi täällä on tämmönen kello, mut tää piirustus, checkatkaa. Tracer. Haluuks laittaa seinälle? Novalle Tracer, toivottavasti pidät. Hei, tää on ihan helvetin hieno. Kiitti tosi paljon. Ja hyvä sä muistit toimittaa nää mun kamat mulle oikeaan aikaan. Kiitti siitä. Mä en ois varma haluuks mä avaa tätä. No joo, fuck it. Vittu, täällä on vaikka mitä. Hei. Täällä on Pokemon-kortti. Karkkia. Tai musta tuntuu, että tää on karkki. Lisää karkkia. Mä en oisikin nähnyt tämmöstä. Ja lisää karkkia. Ja mikä vittu on tämä? Onks tää joku pommi? Toinen Pokemon-kortti. Niinku jätkä, sä oot pistää mulle paljon Pokemon-kortteja. Okei, mä kiinnostaa mitä täällä on. Tää on varmaan oudoin paketti, mikä mulla on ikin lähetetty. Mä en edes kuseta. Niinku, täällä on kaikkea random paskaa. Täällä on niinku toinen Pokemon-kortti. Ja ilmeisesti joku kolikko. Täällä on joku tämmönen kolikko. Mä en varmaan edes minkä maalain tää kolikko on. Täällä on tämmönen. Kiitti oikeesti tosi paljon. Moi Niko, oot eka tubettaja, kelle lähetään postia. Oot paras ja siinä sekopäivää postivideossa mun posti meni. Mut lähetin uutta. Sori jos et saa selvää. PS lue videolla. Ed vs ES. Edi. Ei ollut rottia tai huumeita. Kiitti tosi paljon. Sitten tämmönen piirustus. Tässä on, onks tää akuankka, joka dävää tai jotain. Kiitti oikeesti tosi paljon. Sä laitat mulle tosi paljon kaikkea randomia. Oikein krokotiili. Nyt mä voin pistää video otsikkoon, mut meinattiin tappaa. Kiitti. Moi Nova, oon katsonut sun videoita aika kauan, teet hyviä videoita. Tässä on sulle uusi lemmikki, anna sille joku hieno nimi. Tän krokotiilin nimeksi tulee rusinamuna, eikö se ole hyvä? Sain chillailee tässä mun olkapäällä, vaikka kiitti tosi paljon. Tää painaa tää kirjekuori ihan helvetisti. Mä saatan näin tosi paljon äänikräkkejä. Oh shit. Pätkis, kiitti. Nova, tsekatkaa. Tää on oikeesti siisti, kiitti sulle tästä. Moi Nova, täällä kirjoittelee 11-vuotias tyttö Porista. Olet mun kolmanneksi paras tubettaja. Oon katsonut sun videot kuukauden ja kohta olen katsonut kaikki sun videot. Ja tässä on maan malliin. Sun storytimit on ihan parhaita. Toi toisella puolella oleva kuva on ehkä maailman rumin, ei kai haittaa. Se oli oikeesti tosi hieno. Sitten mä muutan omaa kämppää, mä tein teille kämppäesittelyvideon. Ja mä esittelen heti etaksen seinä, missä on näitä kuvia. Ostin sulle vielä jotain, toivottavasti pidät. Nova is best, terveisin Vanessa. Rottia vai huumeita? Kyllä. Kiitti tästä tosi paljon ja musta on tosi siistiä nähdä, että sä oot käyttänyt oikeesti aikaa tähän piirustukseen. Tää on mun mielestä ihan helvetin siistiä. Ja rotat vs huumeet, mulla on pakko sanoa, että rotat. Ei, sanokaa ihan suoraan tuolla kommenteissa, että paistaako se musta läpi. En mä käyn ehkä pikkusen hitaal tänään. Musta tuntuu, että se paistaa ihan vitusti läpi. Wow. Älkää tulko vittuille, kultamitali bitch. Täälläkin on karkki ihan helvetin paljon. Tää on ihan helvetin siisti. Moi Nova, ajattelin kirjoittaa sulle kirjeen ja onnea 64K. Oon katsellut sun videot siitä asti, kun sulla oli 1K subeja. Ja sun storytime-videot on aivan parhaita. Voitko follaa IG? Joo, mä follaan sun Instagramista tämän jälkeen. Sori kirjoitusvirheistä. Ei se haittaa. Käykää seuraamassa Nova pelivideot IG. Kiitti tästä tosi paljon, kiitti näistä karkeista. Ja mä arvostan tosi paljon sitä, että sä pistit mulle postia. Vittu, hei, tää on siisti. Jäbä, sä pistit mulle tänne kunnon tavaraa. Musta on tullut viikaten mies. Jos te tuutte vittuilleen, mä tunken tän teidän perseeseen. Ja sit mä nostan tän tälle ilmaa. Ja kaiken lisäksi mulla ei kannata tulla vittuilleen, koska mä voitin kultaa. En tiedä missä, mut mä voitin kultaa. Ja mä sain minigrip. Puss. Jätkä, mä tiedän, että tää piti olla sun mielestä hauskaa. Lähettää mulle näitä, mutta sä pistit mulle oikeesti lääkkeet postis. Nää ei oo mitään karkkei. Täällä on ketipinoorei, jotain kolmiolääkkeet. Mä en tiedä, näettekö kunnolla. Muuten hyvä posti, mut mä en tarvii näitä sun lääkkeitä. The good news is this is my last life. Tää on niinku masentava posti. Sä laitoit mulle lääkkeet tänne ja kaikkea. Tää on, holy shit, tää on masentava oikeesti. Täällä oli ihan jees juttui paitsi, että niinku lääkkeet ja sit toi ja... Sit ne on kai tatuointeja. Eiks ne oo semmosia vesitatuointeja? Tää on vitun masentavaa. Kysymyksiä. Juotko kahvin mustana vai käytätkö maitoa? Mä käytän maitoa, mut ei mene sokeri. Mikä on sun lempiemoji? Lempiemoji on varmaan tää. Tai sitten kakkaemoji. Miks sun ääni on noin ihana? Mun ääni kuulostaa zombilta. Minkälainen puhelin sulla on? Mulla on iPhone 6 plussa, mut siitä on akku ihan salee paskana. Pitäis ostaa uusi kännykkä. Lempisipsit. Varmaan tää on paprikasipsei.
Onks sulla poikaystävää? Ei ole poikaystävää. No niin, olen siis 16-vuotias paskaläjä Suomesta, asu kotona ja meillä on yksi hassukoira. Mä rakastan sun videoita, sun ääntä, sun hiuksia, sun huumoria. Ja sulla on söpö hymy. Hyvää loppuelämää, terveisin fani. Kiitti tosi paljon. Okei, no niin, ja seuraava potilas. Saa nähdä, mitä täältä löytyy. Moinova, täällä kirjoittaa 11-vuotias poika Mustasaaresta. Videosi on parhaita, ja kun sanot, että toivottavasti ette kyllästy sun videoihin, niin en mä en ainakaan kyllästy. Toivottavasti saat käsialasta selvää. Saamme käsialasta selvää, kiitti tosi paljon. MP Sorsat. Sorsat on söpöjä. Lempipeli. Mun lempipeli on Overwatch, ehdottomasti. Tulee olemaan vielä varmaan pitkä aikaa. Lempiväri. Mun lempiväri on turkoosi. Haasta, koita saada noin lyijytäytä kynän purkit pois toisistaan. Okei. Ei jumalauta. En mä saa näitä. Mä en oikeesti malta ottaa niitä kommentteja. Et hei Nova, mulla saakin vitu illuminaatia, koska sun vaatteet vaihtui kesken videoon. Mut uskokaa tää jälkää. Mä oon nukkunut tässä välissä ja käynyt suihkussa ja vaihtunut vaatteet. Niinku mä en vaan todellakaan pysty tehdä tämmöstä postivideoa niinku heti putkeen, koska näiden videoiden editoimiseen menee about 5 tuntia. Ja mä haluan tehdä näistä jotenkin viihdyttäviä. Mä toivon, että mä onnistunut tähän asti. Seuraava paketti, mikä me avataan. Ai niin, jos mä unohdin kiittää viime postin lähettäjää, niin kiitos sulle. Ja kiitti ylipäätään kaikille, ketkä on laittanut mulle postia. Mut joo, seuraava paketti, mikä me avataan, on tän näköinen. Ja tähän on kirjoitettu, hei kiva postimies, voitko viedä tämän Novalle? Postimies on tuolla näköjästä oikeaan paikkaan. Mä oon niinku paljon pirteempi, kun mä oon nukkunut välissä ja kahvia. Niin mä rikoin muuten lautasen. Mä tiedän, että ketä ei kiinnosta, mut mä ajattelin jakaa tämän pahan kokemuksen teille. Storytime, rikoin lautasen. Teille tuli nyt storytime samalla tähän postivideoon, että kannattaa heittää ne peukut pystyyn. Okei, täällä on heijasti, jos on kakkaemoji. Thanks man, nyt mä en auto alle. Mä en saa tungettua tätä yhtään mihinkään. My little pony. Eiku siis, lelut on nössöillä, kuka leikkii vielä leluin? Täällä on ilmapallo, mä en tiedä viittiks mä puhaltaa tätä, koska tää on vähän tahmea ja mä en tiedä, että mistä osa on käynyt. Jos tää ois tullut semmosessa muovissa, mä oisin puhaltanut. Mut tiiätsä, mä en oo varma, että oot sä tunkenut tuon sun perseeseen tai jotain. Sitten tämmönen pieni keltainen lappu, ja tässä lukee, että uskallatko taittaa? Uskallatko mä taittaa tän vai? Joo, miten mulle nyt käy? Sitten tämmönen piirustus, jos lukee tekstiin. Sä aina puhut sun liveissä, kuinka rakastat laamoja. Hei, laamat on parhaita. Kiitän tästä laamapiirustuksesta. Sitten viimeisenä täällä on tämmönen lappu, mä oon lukee tän. Moina vaan, sori mun kakka käsiala. Jos muistat Instassa yhden käyttäjän, jonka nimi on @NovaNamusetaFans. On yksi niistä kolmesta, mut koska on niin tyhmä ja mulla ei oo mielikuvitusta, joten en keksi mitään kirjoitettavaa. PS, voitko sanoa videolla, että kaikki käy seuraa NovaNamusetaFans? No eikä se tullut siinä. BTV, huomasin vasta nyt, että on kirjoittanut tän ihan vinoon. Fuck. Ei haittaa. Tässä on taidetta. Novan ES-mobiili. Kyllä, mä ajelen tämmösen laina. Kysymykset. MP NovaNamusetaFans, 5/5. Voitko tehdä video, missä reagoit susta tehtyihin kuviin? Mä teen lähiaikoin video, missä mä reagoin musta tehtyihin kuviin ja musta tehtyihin STP-videoihin. MP Perunat. Perunat on hyviä. Vai mitä, että nämä kysymykset on ihan sairaan hyviä? On. Näihin on vaikea vastaa. Voitko pitää meet and greetin Tampereella? Mä kellasin pitää kesälomalla meet and greetin, mä en oo varma vielä missä, mut saa nähdä. Joo, siinä mä tanssin niinku balettiin. Kiitti tosi paljon. Kirjekuori, jonka sisällä on kirjekuori. Tässä alhaalla lukee Novan paras tubettaja. Tässä ei ollut mitään muut kuin tää lappu, mut kiitti sulle, joka lähetit tän. Arvostan tosi paljon, että pistit mulle postia. Te ette oikeesti tiedä, kuinka paljon mä leikkaan näitä videoita niinku. Mä olin tossa äskenkin jotain 5 sekkaa ihan hiljaa lakasin vaan jonnekin. Mut onneksi te ette tuu näkee sitä, koska mä leikkasin se kohan vittu. Täällä on minigrippussi, jossa on ei mitään. Vittu, tää on ollut ihan paskas tää minigrippussi. Mä en tiedä mitä siellä on ollut. Hei come on man, ois tätä mulle vähän piriä. Et sä tiennyt, että se on kivaa jakaa muillekin. Sitten täällä on 2 5-senttistä. Ja no tää karkkei. Mä en ois varma, onks nää pureskeltu nää karkit. Niinku mä en tiedä. Kiitti tosi paljon, jos sä pureskelit niitä. Koska mä nyt koskin niihin. Sitten tässä on yksi lappu. Moro, tässä on 290-vuotiaista autistia sun takana olevasta kaapista. Tuu morjesta. Okei, tossa on meidän kanavat. Mä käyn subaa teidän kanavat, mä lupaan. Mä näytän varmaan jotain vitun harakan pelättimeltä tällä hetkellä. Täältä löytyy tämmönen lappu. Okei, mun on pakko sanoa, täällä on niin helvetisti kaikkea siistiä piirretty. Illuminati ja kaikkea tällaista. Tää on helvetin siisti. Miten menee? Mulla menee hyvin jätkä. Mitä sul menee, jos sä katsot tätä videoa? Nova out best. Täällä kirjoittaa Ilari Seinäjoelta. Kirjoita tämän kirjan siksi just sulle, koska oot paras tubettaja. Sun videot saa mut aina hyvälle tuulelle. Mulla on pari kyssäriä, toivottavasti vastaat. Onko sulla tyttöystävää tai ootko ikinä seurustellut? Mä oon seurustellut, mut tällä hetkellä mulla on tyttöystävää, mut niinku, mulla on niinku säätöä tai jotain sinne päin. MP Overwatch. Sun ei tarvi kysyä mun mielipidet Overwatchista. Overwatch on paras peli. Ja ootko ikinä käynyt Seinäjoella? En oo käynyt valitettavasti Seinäjoella. Jos kävelet kadulla, niin tuleeko vastaan paljon faneja? Jos mä kävelen niinku tonne Alepaan, mikä on tosi ihan mun kämpän vieressä, siellä yleensä tulee jengi moikkaamaan ja me käytiin Lintzilla mauttoman kaa tossa pari päivää sitten. Sinne tuli ihan vitusti jengi moikkaamaan.
moikkaamaan, joka oli siistiä, ottaa kuvia kaikkea tällaista. Jos te näette mua jossain, tulkaa vaan sanoa moi tai ottaa kuvaa, jos te haluatte. Mä tykkään jutella teidän kanssa. Aina kiitti tietenkin tosta kirjeestä. Kaikki varmaan osaa fiilaa sen verran, että siitepölyallergia on täyttä paskaa niinku. Mulla on nenä tukossa, se varmaan kuulee äänestä. Jos jollain teistä on siitepölyallergia, niin en mä tiedä pärjää, älkää mä tiedä miltä tuntuu vitu kuolema. Voi vittu, mun pitää mennä repiin nää vammaisesti niinku. Oh my fucking god. Mä toivon, että mä en rikkonut mitään. Okei, tässä lukee Nova, toi on ihan vitu siisti. Mä repäsin niinku tästä pienen palan vahingossa. Mut se ei onneksi vaikuttanut siihen, että se ei mennyt pilalle. Moi Nova, oon katsonut kaikki sun videot. Sori, jos et saa selvää tästä. Tässä on pari kysymystä. Ootko muuttanut omaa kämppään? En oo, mut ois suunnitelmista kesäloma aika muuttaa. Tai sit kun niinku kesäloma alkaa. Onko jotkut sun storytimeit feikkejä? Tätä kysyt oikeesti niin vitun paljon. Mä voin lupaa sen teille, että yksikään mun storytime ei oo ollenkaan feikki. Ei niinku yhtään feikki. Mä en oo feikannut yhtäkään, eikä tuikin feikkaamaan yhtäkään. Tein norjalainen sopuli. Kiitos paljon norjalainen sopuli. Dumletikkari, mä en oo nähnyt näitä pitkää aikaa. Täällä on 3 muumitikkaria. Täällä on 40 senttiä. Moi Niko, täällä kirjoittelee 14V tyttö Jyväskylästä. Sori, jos et saa selvää käsialasta. Koska mun kirjoitustapa on se, että alku menee hyvin, mut loppu on tää ihme sähällystä. Plus kaikki rivit menee ihan vinoon. Mulle käy aina sama juttu, että rivit menee ihan vitun vinoon jostain syystä. Otetaan tubettaja, kelle lähetään postia, ja tää kyllä ihan random päähän pisto kautta veto, joka tuli päähän silleen, että naps, ei vitsi, tänään kyllä lähetään Novalle postia. Mut kuten kerroin, tuu Jyväskylästä joo just siitä paikasta, jossa ei ikinä tapahdu mitään, mutta oot ihan paras. Mulla on ihan paras ja hullu squad, joka vaan roustaa opettajia, mukaan lukee meidän koulun jokaisen oppilaan pelkäämään kemian opea. Ootko tulossa joskus Jyväskylään, että täälläkin tapahtuisi jotain? Mä en pysty lupaa, että mä oon tulossa sinne, mut tos siisti. Voiks halaa mua, haluun hallin? Joo, totta kai. Mitä tekisit, jos Vauhtimurssu saisi tietää sun osoitteen ja tulisi pikkuvierailulle? Lähtis aika helvetin vitun vauhille meidän ovelta, mä sanon sen verran. Kiitti tosi paljon siitä, että pistit tän mulle. Valitettavasti mä en avaa ihan teidän kaikkea posteja tällä videolla, nimittäin tästä videosta tulisi liian pitkä. Mut joo, seuraavaksi mä otan tän näköinen paketti. Avaan varoen. Mä oon huono avaan varovasti mitä. Sä laitoit mulle 2G. Ei sun olisi tarvinnut, kiitti tosi paljon. Autiotalo Nova. Kyllä. Sun videot on hyviä ja sun kanavan nimi voisi olla Novatse Huumesetä. Kyllä. Vesapallon maila. Kiitti oikeesti tosi paljon, että sä laitoit mulle postia. Tuntuu pahalta ottaa rahaa vastaan. Olis kiva, jos avaisit videolla. Totta kai. Okei, tää näyttäis olevan jonkunlainen piirustus. Ei helvetti, tää on siisti. Näkyyks tää hyvin? Mulla on toisessa kädessä tää pillereit ja toisessa kädessä mulla on rööki tai jointti tai jotain. Punaiset silmät tarra päässä, ei jumalauta. Tää on hieno. Sitten täällä on muutama loppu. Mulla on sulle pari kysymystä ja toivoisin, että voisit vastaa niihin vaikka videolla. Yksi. Mikä on noloita, mitä sulla on tapahtunut viime viikolla? Mulla ei tule mitään mieleen, mikä olisi noloita, mitä olisi tapahtunut viime viikolla. Mulla ei niinku tuu oikeesti mitään mieleen. Miksi vaikutat 5-vuotiaalta? Mä oon henkisesti 5-vuotias, se voi johtua siitä. MP mun piirustukset. Toi oli kyllä ihan vitu hieno. Voitko tehdä pelivideoita? Voisko pelaa esim. Outlast, Resident Evil, Until Dawn tai jotain muuta ennäs kauhupeliä? Jos te haluutte, mä voin kyllä. 15 vielä te kysymyksiä. Voitko vastaa mun kirjeeseen? En voi, mä en vastaa sun kirjeeseen. Oot yks mun lempitubettajista. Sorko laittanut mitään hirveän kallista erilaista, mutta on tästä tykkästä piirustuksesta. Hei, ei mua kiinnosta oikeesti todellakaan, että sä et pistänyt mulle mitään kallista, mitään tällaista niinku. Tosi siistiä, että sä oikeesti vaivaudut pistää mulle tämmösen kirjeen. Sitten täällä on tän näköinen kirjekuori, missä on pikkusen teippiä, että se varmasti pysyy kiinni. Okei, täällä on tämmösiä alennuskuponkei Hesburgeriin. Moi Nova, täällä kirjoittelee kohta 14V tyttö Rihmäeltä. Ottakaa tubettaja, kelle lähetän kirjeen. Mä oon tilannut sua, kun sulla on ollut 2K. Parhain video on ne reaktio- ja tarinavideot. Sulut niitä lisää. Ajatko tulla tänä vuonna tubekoniin? Siis mä hain tubekoniin, joten jos mä pääsen ehdottomasti. Kiitti tästä tosi paljon. Musta tuntuu, että mä voisin lopetella tähän, mutta ei mitään hätää, täällä on vielä näin paljon kirjeitä. Musta tuntuu, että kaikkien postit on tullut perille, ettei mitään huolta, ja mä tuun avaan nää mun seuraavassa videossa ja vähän enemmänkin. Jos te olette laittaa mulle postia, niin te löydätte sen osoitteen tuolla deskistä. Mut joo, kiitä kaikille, jotka jaksoa lähettää mulle postia ja kaikille, jotka katsoo tämän videon. Meillä on ihan just 70K täynnä, joka on vitun siistiä. Ja joo, ei kai mulla muuta. Me nähdään mun seuraavassa videossa. Moi!